Nonni, hyvää huomenta, rakkaat konkelot. Nyt on sen verran aikainen aamu, että me kerkin tässä aamulla vähän tehdä esimerkiksi tätä, mikä tää nyt, työkalupakin täyttöä ja samalla vähän jo kertoo, mitä mieltä me on esimerkiksi vegaaneista. Mut se vähän myöhemmin käydään tähän alkuun, vaikka tosiaan tänäänhän se on se viimeinen päivä sädetystä tuossa. Ja sen takia teen nyt aamulla tää videon, koska sädetyksen jälkeen kiireellä tekemään töitä. Nyt on semmonen hyvä tilanne, että mulla on 7 yksikköä töitä tällä hetkellä. Auki. Ja se tarkoittaa sitä, että ensi kuu on pelastettu. Erittäin hyvä juttu. Ja sillä minä ajattelin, että pitää tehdä sitä oikeita töitä, kun niitä on. Joo. Kyllä. Mitä sulla muuta tässä oli ajatuksena? Mulla oli ainakin 20-kohtainen lista, mitä me tähän videolle kirjata, mutta täysin pyöreä nolla on, mitä mulla on tällä hetkellä muistissa. No, ensinnäkin sitä, kun me esittelin niitä lihoja tuossa eilen. No siitähän tuli heti kommentti, että ei tavan duunarilla ole tuommoiseen varaa mitenkään. Kun minä sanon, että noin 200 eurolla lihaa kerralla. Hei, come on. Ajatelkaa nyt 30 päivälle kaikki minun ruuat on tuossa. Minä en osta siihen lisäksi leipeä. Minä en osta siihen lisäksi salaattia. Minä en osta siihen lisäksi kasviksia. Minä en osta siihen lisäksi perunoita. En ranskan perunoita. En tavan perunoita. En mitään. Niin vajaa 7 euroa 30 päivää. Onko se oikeasti kallista? Ei tosiaankaan ole. Ajatelkee tosiaan, että kun tavan duunari, sanoo tämä joku Ossikin siellä, niin tavan duunari juopi sillä 200 eurolla kuukaudessa kaljaa ja viinaa. Ja minulla ne jää nyt kokonaan pois. Eli nimenomaan minähän tällä hetkellä säästän suunnattomia määriä rahaa. Kun siirryin tälle ruokavaliolle. Otahan nyt. Tuossa on, niin tuo, niin tänne pitää varmaan laittaa sitten se tuo. Hyvä, mutta en laita vielä näitä. No näille minä ajattelin tosiaan tehdä painilla työkalulle tuon telinne. Joo, eli siinä suhteessa ei tuo minun mielestä hirmu kallista touhuu kyllä ole. Tosiaankaan. Ei niinku missään herran suhteessa ollenkaan, mutta se tietysti äkkiseltään tuntuu jollekin, että jos ostaa 200, niin se on kauhea paikka. Ajatelkeepa tätä. Me kun käydään täällä, meillä on parhaimmillaan 7 tai 8 henkilöä jopa viikonloppuna syömässä, niin me perjantaina jos käydään kaupassa, niin se on vähintään 400 euroa. Pelkkä viikonloppu. Niin se on kallista touhua. Tosiaankin kallista. Mutta en todellakaan pidä, että tuo minun setti oli nytten kallis. Meidän niin ennemminkin on sitä mieltä, että nyt oltiin tosi edukkaalla linjalla. Ai niin, mulla jäi muuten se Milwaukee-sarja tuonne. Eli minulla on sitten ollut pussissa pitkään kuusiokolo-sarja, T-sarja, eli kahvallinen malli. Käyttämättä mallia Teemun kauppa. Mutta semmonen se tilanne. Ja tosiaan nyt on viimeinen sädehoitopäivä. Sekin on jotain.
Mutta pitikö mun nyt puhua jostakin muusta? Ai niin mun piti puhua, joo, kyllä. Eli tässä on ollut kaiken näköistä parpatusta. Minä olen erittäin mulla on teillä muuten liittimiä. Tämmöisenkin erikseen osti. Mä oon siitä erittäin yllättynyt, että tuosta lihavideosta, niin tuosta ei tullut muuten hyökkäystä ollenkaan. Minä ajattelin, että ihan varmasti tulee joku vegaanihyökkäys. Mutta ei. Älyttömän hyvää. Nyt suvaitsevaisuus täällä maailmassa alkaa toimimaan. Mahtavaa. Eli niin kuin tässä on monta kertaa sanottu, tämä minun karnivore-kokeilu, tämä ei ole mikään niin kuin minun uskomusasia tai mikään muu. Tämä on sitä varten, koska niin kuin moni on huomannut sen, että kun jättää vehnän ja tuon sokerin pois, niin jopa siitä on olo parantunut. Eli kuten myös sanonut, minulla ei sitä reumalääkitystä ole ollenkaan ollut nytten koko tänä vuonna. Ja mitä olen sitä mieltä, jos mä olisin jatkanut sekasyöntiin, normaalisyöntiin, niin liikkuisinko me ollenkaan? En. Mä olin viikonlopun tosi kippeä taas. Niin kuin muistatte, ei toiminut jalat eikä mitään. Nyt taas jalat heiluu kuin karatekitillä, ei mitään ongelmaa. Koska minä perjantaina söin taas vahingossa, mielihaluissa, ruokakiimassa, söin pizzaa. Pizzaa, joka sisältää erittäin paljon gluteenia vehnäpohjan takia. Niin sairastun taas ihan järkyttävän pahasti, koska en taas muistanut kautta halunnut uskoa. Menetin uskoni siihen gluteenin vastaisuuteen. Niin nyt taas mennään hyvin, koska nyt ei koske mihinkään. Paikat liikkuu, ei mitään. Mutta tosiaan siihen vegaaniaatteeseen sitten. Että mitä mieltä siinä vegaaniudessa olen? No hitto! Eihän siinä ole mitään vikkoa, ei tietenkään. Se vaan vaatii sen, että ihmisen kroppa muuten on terve. Ei ole perussairauksia eikä mitään. Että kyllähän terve ihminen pystyy syömään mitä tahansa. Että niin kuin tuossa on ollut puhetta pitkään, että vaikka kaikessa ruoassa ei ole oksalaatteja, eikä ootahan nyt, mikähän se toinen L:llä alkava sana on, mitkä on niin kuin kasvien omia puolustusmekanismien myrkkyjä, mitkä kerääntyy ihmiseen. Niin jos niitä sietää ja niitä kestää, niin ilman muuta kyllä minäkin halusin olla sekasyöjä. On se vaan semmoinen homma, että kun tuonne lähtee ravintolaan tai lähtee kauppaan, niin kyllä se on vaan, kyllä ne markkinoijat on tiennyt, mikä houkuttelee ihmistä. On siellä ihanan näköisiä tosiaan, niin kuin justiinsa pakastepizza. Ai että se on nätin näköistä. Ei siinä mitään muuta myrkkyä kuin se pohja. Ja kaikki nämä ruuat, niin ne näyttää älyttömän hyvältä, mutta minä en valitettavasti voi tämän reuman takia niin näköjään syyvä, eli autoimmunisairauden takia. Tämä pitäisi olla niin kuin ihmisille saada kans iskostumaan, että jos on autoimmunisairauksia, niin ei todellakaan ole ihan sama, mitä sie syöt. Lääketeollisuus haluaa totta kai, että sie syöt mitä sattuu, jotta lääkettä voidaan myyä. Mutta tässä tilanteessa, niin kuin minulla syövän takia ei ole lääkettä saada antaa, niin on pakko ollut ruokavaliolla tämä hoitaa. Ja alku on ollut jo älyttömän hyvää tällä vehnätön sokeriton. Et heti kun lipsahtaa, että otan sen vehnän, otan sen sokerin, niin on liikuntakyvytön monta päivää. Onko tässä 1+1? Onko tässä niin kuin mitään yhtäläisyyttä?
niin se jää teidän kaikkien itse mietittäväksi, mutta mie sen tiedän itse jo. Ja tosiaan sitten tämä minun tämänhetkinen tilanne, eli niin kuin sanoin, aloitan tuon Carnivoren, niin sen ajatus on ihan puhtaasti se, että nyt eliminoidaan, eli poistetaan kaikki muut ruoka-aineet poikkeen. Koska ihmiselle liha sopii 100%. Ihminen on syönyt yli 9 kuukautta vuodesta pelkkää lihaa ja kalaa. Kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia vuosia. Ei niin kuin Pohjolassakaan, täällä Pohjolassa ollaan, niin ei täällä paljon ole salaattia, sipulia ja kukkakaalia. Ei täällä ole niitä kasvanut talviaikaa. Ei ole, eikä niitä ole säilyttykään. Eli kesäaikaan on popsittu marjoja ja kaikkea kasvia, kyllä. Mutta sitten kun on talvi tullut, niin talvi on vedetty sitten riistalla, kaloilla, hirvillä, jäniksillä, oravilla, ihan mitä on vaan kiinni saatu. Kyllä. Ja meillä tässä on tosiaan Jan Kinnusen kanssa sähköpostissa hirveästi keskusteltu tästä aiheesta. Tai minä olen lähinnä ollut kuunteluoppilas, kun Jan on kertonut just tätä, että kun hän on tutkinut itse suunnattoman paljon tätä asiaa, kuunnellut näitä podcasteja ja oikeasti tutkinut, niin on siellä niin kuin oli viimeksi kertomusta, että eihän tämä niin kuin tämä kasvishöpötys on maailmassa ollut kuin vasta muutamia satoja vuosia. Et siihen asti niin ihmiset on tajunnut itse syödä pääsääntöisesti eläinkunnan tuotteita. No, onhan se nyt itsestään selvääkin. Ei tänne Pohjolaan ole kuule paljon banaania ja avokadoja ja appelsiinia tullut. Ei todellakaan. Eihän myö pohjoisen asukit ole syöty niitä kuin muutama 100 vuotta, kun laivat on niitä ruvennut tuomaan. Ja sitten ihmetellään, kun ei elimistö kestä. Mutta tosiaan, että siinä kun oliko näin kirjoitettu, että muutamia satoja vuosia sitten, kun ihmiset sairastu, niin ensimmäinen hoitokeino oli poistettiin kasvikunnan tuotteet pois ja syöttiin lihaa ja lihalientä. Niin kuin tiedätte, Amerikassa tänäkin päivänä, kun tulee flunssa, niin juodaan chicken soupia, kanalientä. Kyllä, eli jätetään pois kasvikset ja sitten siellä alkaa se tauti parantumaan. No, en lähde syvempään tähän, mutta sehän on itsestä selvä, että kasvit myrkyttää ihmisiä. Myrkyttää ja sitten kun niitä syövää liikaa, niin ne myrkyt vaan kerääntyy. Ja sitten ihmetellään, kun oksalaatit nostaa tulehusta ja tälleen, mutta nämä muistakaa edelleen. Ne on normaalille terveille ihmisille ok, koska elimistö osaa itsensä puhistaa. Minulla on autoimmuunisairaus ja sen takia iskee pahemmin kaikki nämä. Että jos on tuleisuudesta aiheuttavia, niin kuin oksalaatit tosiaan, niin ne menee sitten niveliin ja tulehuttaa ja tälleen. Niin eikös minun järkevintä sitten niitä yrittää niitä vältellä. Eli toisin sanoen, minä en vauhko tästä. Minä en veä full retardi, eli kaikki on nytten ymmärrettävä ja ruvetaan syömään lihaa. Ei todellakaan. Minä teen tälle ja toivottavasti teissä on mukava seurata tämä matka, mitä minä tässä teen. Ja katsotaan porukassa, että miten konkelon käypi. Mitä tapahtuu. Mutta minä tosiaan rupean huomenaamuna rupean kuvailemaan. Ja todennäköisesti ne tulee aina sitten päivän viiveellä, koska otan niin koko päivän materiaalin. Ja sitten seuraavana päivänä tulee niin edellisen päivän ruuat ja mittaukset ja tuntemukset ja kaikki. Niin
Otetaan konkelosta painot ja verenpaineet ja minkälainen pullakkamaha lähtötilanne ja niin edespäin. Semmonen. Mutta nyt on aloitettu pakin täyttö. Nämä tosiaan, nämä mie laitan tähän seinälle koukkuja, nauloja, niin tähän tulee sitten nuo paineilmatyökalut. Hyvä. Pistetäänkö tuo vielä, mahtuisiko taiteltuna terää tuolla? Mahtuuhan se. Hyvin mahtuu. Noniin, nyt siellä on yksi terävä terä vielä. Mutta ei mitään muuta kuin erittäin hyvää keskiviikkopäivää. Mie lähden oottelemaan viimeiseen sädehoitoon kyytiä. Ja sen jälkeen tekemään hurjasti töitä. Ja huomenna alkaa, no joo, uusi elämä. Kyllä, huomenna alkaa tulehduksien selättäminen. Eli vielä viimeinen juttu. Tällä minä en ole, tämä ei ole niin millään liity syöpään. En ole syöpää hävittämässä tällä, vaan minä olen hävittämässä kropan jatkuvia tulehduksia. Hyvä. Jes, ei mitään muuta kuin palataan.